Sä oot muuten ihminen, joka ei osaa ottaa vastaan kehuja. Sen takia mä oon kehua sua. Sä oot niin energinen ja välittävä, ihana ihminen. Ja jotenkin, mistä toi kaikki sun niinku ilo ja energia kumpua? No mä oon jotenkin aina ehkä ajatellut kuitenkin, että maailma on niinku älyttömän kiinnostava paikka. Ja niinku joku minua viisampi on sanonut, että jokainen päivä on uusi päivä ja aloitan sen aina alusta. Sitten ehkä mä oon saanut sellaisen niin kuin elämänlahjan, että en hirveästi mieti asioita, joille ei voi mitään tehdä. Mä niin kuin keskityn siihen, mihin voi vaikuttaa ja pyrin sitten valitsemaan sellaisia asioita, jotka musta tuntuu tärkeiltä, joista mä pidän, jotka siis antaa sit intoa. Sitten mä oon ihan loputtoman kiinnostunut niin kuin ihmisistä, että musta ihmisten kanssa asioiden tekeminen on ihanaa. Niin mä luulen, että se on se, mikä saattaa sitten välittyä, että on, aina kun tekee jotain yhdessä, niin se on musta tosi kivaa. Joo, ja sun kanssa on mahtavaa tehdä yhdessä jotenkin se sun semmoinen into ja kaikki se välittäminen. Mä käytän paljon sanaa välittäminen, mutta se jotenkin, se tarttuu. Ja musta on hirveän ihanaa. Ja, mutta sit taas jos mennään Helsinkiin, niin mikä sun mielestä Helsingissä on parasta? No kyllä musta Helsingissä parasta on sellainen niin kuin tietty rososuus, moninaisuus. Helsingissä on hirveän erilaisia kaupunginosia, monenlaista luontoa, yhä enemmän hyvin monenlaisia ihmisiä. Et aina niin kuin löytää jotain uutta. Ja tietysti meillä on niin kuin verrattuna muuhun Suomeen niin semmoinen tietty etuoikeus Helsingissä. Helsinki koko ajan on niin kuin kaikenlaisilla mittareilla kasvanut. Ihmiset haluaa muuttaa tänne, meillä on paljon lapsia ja nuoria, meillä on semmoinen niin kuin tulevaisuuden orientaatio. Vaikeaksi sen tekee sit se, että pitää saada riittävästi asuntoja ja koteja ja niin edelleen, mutta silti se on niinku myönteinen kysymys koko ajan täällä Helsingissä. Helsingissä päättäjänä, kun sä oot Helsingissä päättäjänä, niin mikä sulla on ollut tärkeintä sun päättäjän uralla? Mikä on ollut yksi tärkein juttu? Mä sanon silti kaksi. Me lähdään tuossa toi Oodin kirjasto. Se on ollut ehdottomasti sellainen, mikä oli hienoa olla mukana. Mä oon sanonut, siinä oli niin kuin päätään ihan alusta saakka, kun vielä mietittiin, että tehdäänkö keskustakirjastoa. Kaikkihan ei kannattanut sitä. Tehdäänkö se vanhaan postitaloon? Tehdäänkö se tolle tontille? Arkkitehtuurikilpailu. Ja sitten lopulta se, kun käveltiin ekan kerran sinne valmiiseen Oodiin. Ja oikeasti tuli kyyneleet silmiin siellä ylhäällä, että tämä on niinku hienompi kuin havainnekuvat. Ja sitten kun ihmiset otti sen heti omakseen, siitä tuli niinku kaikkien helsinkiläisten ylpeys. Ja sitten toinen on ollut niinku yleiskaava, joka siis ulottuu 2050-luvulle, jossa kaikki puolueet oli mukana, joka neuvoteltiin yhdessä. Ja joka niinku tosi pitkään tulee vaikuttaa siihen, millainen Helsingistä tulee. Mikä on sun lempipaikka Helsingissä? No Oodi on ehdottomasti yksi. Sitten kyllä nämä merenrannat. Sitten mä oon elänyt fudiskenttien laidoilla toistakymmentä vuotta, niin niistä on tullut monista aika rakkaita. Ne on yllättävän kauniita. Monilla fudiskentillä itse asiassa jengi niin kuin myös viihtyy ihan niin kuin vaan katselemassa maailmaa. Mä huomaan, että ne on tällaisia luonto- ja ulkoilupaikkoja aika isosti, mutta kyllä mä sitten noista niin kuin kulttuuripaikoista, ehkä musiikkitalosta on tullut läheisin, monet keikkapaikat on niissä legendaarisia muistoja. Mä oon asunut täällä kuitenkin mun aikuisiaan kokonaan, niin monilla paikoilla on niin kuin merkitys. Pihlajasaari, mun yksi lapsi sai nimensä Pihlajasaaressa ja hänellä on siellä nimikko Mänty. Ihana. Sä sanoit, että sä et aina asunut Helsingissä. Mistä sä tulet? Mä koen, että mun toinen koti on Lammilla, mihin meidän evakkosuku on aikanaan tullut ja meidän perhe viettää siellä nykyäänkin paljon aikaa. Mutta mä oon kyllä lapsuudessani asunut tosi monessa paikassa. Mä oon syntynyt Imatralla ja me ollaan asuttu Valkeakoskella. Ja Helsinkiin mä muutin itse asiassa Italiasta. Mulla oli mahdollisuus olla 2 vuotta lukiossa Italiassa, että mä tulin sitten tänne. Mutta kyllä mä oon niin kuin maalaistyttö, joka on muuttanut Helsinkiin, niin kuin tosi moni helsinkiläinen on. Mahtavaa. Puhutko sä Italia? Un poco, eli jonkun verran. Just hyvä. Okei, mennään vielä tuohon sun lapsuuteen. Mua kiinnostaa tavallaan, että mikä on se sun tarina ennen kuin sä oot lähtenyt päättäjäuralle? Mitä sä oot ollut ennen kuin sä huomasit, että politiikalla voidaan pelastaa maailma? No mä oon sanonut, että mä oon niinku tällainen hyvinvointivaltion ikään kuin prototyyppi. Mä oon 70-luvun puolivälissä syntynyt tyttö, joka siinä on elämä ensikuukausina oli aika niin kuin vaikeita vaiheita. Mulla on ollut rohkea äiti, joka sitten otti vauvan kainaloon ja päätti tehdä meidän elämästä hyvän elämän. Ja
tavallaan luotti siihen, että maailma kannattelee ja koulutus kannattelee. Äiti oli nuori koulutettu ihminen ja me jäätiin vähäksi aikaa kahden ja sitten äiti onneksi löysi vielä mulle isän ja me saatiin ihana perhe. Mutta jos näin olisi käynyt jollekin 70-luvun puolivälissä syntyneelle tytölle jossain muualla maailmassa, niin todennäköisesti se olisi mennyt toisin. Ja sitten mä oon voinut niinku kouluttautua kaikki mahdolliset koulutusvaihtoehdot aina tohtoriksi saakka. Ja kyllähän nämä kaikki, niin kuin me tiedetään, on niinku valtavia etuoikeuksia ihan maailman tasolla. Ja ei ne Suomessakaan ole ollut itsestäänselvyyksiä. Ja se on se, mitä mä pelkään myös eniten, että me menetetään tämä. Että se, että niinku kaunein suomalaisen yhteiskunnan hienoin lupaus, että mistä mikä tahansa tausta voi viedä sut ihan mihin tahansa. Ja sitten meidän pitää niinku vaalia, että näin, että tätä me ei koskaan menetettäisi sitä niinku mahdollisuutta unelmoida ja toteuttaa unelmat. Usein puhutaan Yhdysvalloista, että se on niinku unelmien mahdollistaja ja kaikki on mahdollista. Sehän ei ole, että hyvinvointivaltio on niinku paras mahdollisuus tehdä se niinku huikea niinku nousu, mitä moni suomalainen on tehnyt. Toi on ihanaa, koska mulla on hyvin samanlainen tarina perhetausta, niin mä samaistun tuohon ihan täysillä. Ja mun mielestä se on ihanaa just myös se, että sä näet ne sun omat mahdollisuudet ja kaikki, ja mitkä asiat on sua myös kannatellut. Mitkä muut asiat kuin hyvinvointivaltio sua kannattelee nyt ja muutenkin? No, meillä on ollut niin kuin aika pitkä jo iso perhe, joka tarkoittaa sitä, että täytyy osata pyytää apua. Et kyllä mun elämä on kannatellut tosi paljon muut ihmiset, muiden ihmisten niin kuin halu auttaa, olla mukana, osallistua. Esimerkiksi politiikassa Helsingissä mukana oleminen vaatii paljon iltoja, viikonloppuja. Niin jos ei niin kuin perhe ja lähiystävät olisi ollut alun perin sitä mieltä, että Pilvin täytyy lähteä politiikkaan, niin tästä olisi tullut mitään. Et on tarvinnut niin perheen kuin ystävien apua. Ja mä oon myös lähtenyt siitä, että jos vaan on mahdollista, niin on palkattu lukiolaisia auttaa lasten kanssa ja työllistetty koko joukko ihmisiä tässä vuosien mittaan niin kuin arjessa, jotta sitten tavallaan on voinut itse olla mukana myös yhteisissä asioissa. Kenelle sä soitat, jos sulla on hätä? 112 ei lasketa, sinne pitää tietenkin soittaa. Mä oon siis palomestarin tytär, että 112 on kyllä opeteltu, mutta kyllä mä ensimmäisenä soitan mun puolisolle. Ehkä sit äidille. Kuulostaa tosi tutulta kuviolta. Täytyy sanoa, että nyt kun mun vanhin lapsi täyttää 17, niin on joitain sellaisia asioita, joita mä kyllä kysyn myös mun lapsilta. Se on yllättävän paljon viisautta. Mun lapsi esimerkiksi kertoi mulle tänään, että aamulla herätään. Ja mä mietin, että se on muuten tosi hyvä elämänohje, että joka aamu elämässä kannattaa herätä. Niin. Tää on just se, mitä sanoin tuossa, että jokainen päivä on uusi päivä ja aloitan sen aina alusta. Ihanasti sanottu. Yksi asia, mitä mä mietin usein, kun mä katson, että mitä kaikkea sä teet. Sä niin kuin oot futismamma ja sit sä hiihdät tuolla menemään, sit sä oot valtiosihteeri ja sä oot vuoden dosentti, sä oot kaikkea mahdollista. Siis miten sä ehdit kaiken ja eikö sua koskaan väsytä? Kaksi kysymystä. Totta kai väsyttää. Miten mä ehdin? Mä oon hyvä organisoimaan, sen mä rohkenen niin kuin sanoa, ja se on sellainen ehkä taito, joka on auttanut elämässä. Ja se auttaa nimenomaan siinä, että kun on kiinnostunut tosi monista asioista ja haluaa olla monessa mukana, niin on niin kuin motiivi myös organisoida, että se on mahdollista, että pystyy. Ja kyllä niin kuin muiden ihmisten rooli on kaikissa tekemisissä aina ollut tavallaan iso. Et mä en lähde mihinkään, ellei sitä saa tehdä jotenkin yhdessä. Koska se aina mahdollistaa sitten asioiden kasvamisen isommaksi. Ja mä oon tehnyt tutkimushankkeet kaikki yleensä sellaisina, että mä oon pyytänyt niihin muita mukaan. Me ollaan perustettu yritys heti usean ihmisen kanssa yhdessä. Jolloin paitsi voi jakaa vastuuta, niin myöskin tavallaan saa sitä niin kuin intoa ja voimaa muilta. Totta kai mä joskus miettinyt, että jos olisikin keskittynyt johonkin yhteen asiaan, niin olisiko se ollut jotenkin järkevämpää tai muuta, mutta sitten mä aika nopeasti tajun, että se ei olisi ollut niin kuin mun tavallaan tapa. Et mä oon luonteeltani tavallaan niin kuin aktivisti ja sitten on tietty semmoinen punainen lanka, tietyt tärkeät asiat, joissa mä oon halunnut olla mukana. Ja kyllä koulutuksen on ollut sellainen merkitys, että kyllä mä niin kuin ajattelin, että blondin pienen naisen on syytä tavallaan olla myös tohtori. Ja kun työskentelin vaikka Balkanilla, niin aina aika usein huomasin, että mun nimestä oletettiin, että mä oon mies, koska se loppuu iihin. Ja sitten kun tulikin niin kuin
Dr. Torsti, joka näytti tältä, niin se niin kuin hätkähdytti nationalistipoliitikkoja ja ehkä riisui jossain määrin aseista ja pystyikin saamaan kaikenlaisia asioita tavallaan aikaan. Et koulutuksella on ollut mulle niin kuin henkilökohtainen merkitys, mutta mä oon katsonut, että se on kyllä myös mahdollistanut tosi paljon asioita. Niin, sä oot vuoden dosentti ja se on tosi kova titteli. Ja myös siinä sun puheessa vuoden dosentiksi valittuessa sanoit, että rakkaus ja sivistys on ennen kaikkea tekoja, että muuten niillä ei ole merkitystä. Ja se on yksi hienompia asioita, mitä mä oon koskaan kuullut. Mä opin tän itse asiassa yhdeltä mun nyt yli 70-vuotiaalta ystävältä joskus kauan sitten, että niin kuin lahjakkuus ja rakkaus ei ole minkään arvoisia, jolleen ne niin kuin kanavoidu teoiksi. Ja tämä on munkin mielestä ehkä tärkein niin kuin oppi maailmassa. Ja mä aina sanon jollekin niin kuin ihmisille, jotka esimerkiksi vaikka kehuu jotakin niin kuin nuorta, että kun se on pärjännyt tässä ja tässä, jos vaikka akateemisessa asiassa niin hyvin, niin mä aina sanon, että kannattaa rohkaista sit käyttää se pärjääminen. Totta kai niin kuin oman onnellisuuden, oman potentiaalin löytämiseen, mutta se on kuitenkin aika vielä rajallinen käyttö. Että kyllä meillä on niin paljon tässä maailmassa tehtävää. Niinpä. Nyt tämän koronaepidemia myös ravisteli näitä vaaleja ja ravistelee edelleen koko Suomea, niin mikä tämän koronan aikana on sitten taas antanut sulle toivoa? No, rankinta tässä koronaepidemiassa ehkä itselle on ollut se, että tavallaan niin kuin oman niin kuin välittömässä arjessa ja perheessä kaikki on ollut niin kuin tavallaan tosi hyvin. Ja sitten samaan aikaan on tiennyt sekä niinku ihan työn puolesta että nähnyt ympärillä, että kaikenlaiset niinku ongelmat monella tavalla syvenee niin Suomessa kuin maailmalla. Ja se niinku ristiriita sen niinku ihan oman yksityisen elämän ja sitten tavallaan sen, mitä kaikkea tästä seuraa välillä, on tosi raadollinen ja rankka. Ja sen, siinä sitten se niinku toivon elementti on ehkä ollut niinku kahteen asiaan kiteytynyt. Toivo on antanut se, että ihmiskunnalla on ollut yhteinen vihollinen. Mä oon tehnyt sota-alueella niin kuin töitä ja nähnyt paljon sit sitä sodan jälkeistä jälleenrakennusta, joka on hirveän hankalaa, koska vihollisuudet on edelleen olemassa. Ja nyt kun me ollaan niin kuin yhdessä kamppailtu, niin semmoinen solidaarisuus ihmisten välillä ja jopa kuitenkin jossain määrin niin kuin kansainvälisestikin, niin on kuitenkin sellainen niin kuin toiveikkuutta tuova. Et mikään ei ole yhdistänyt maailman ihmisiä tavalla, kun tämä on yhdistänyt tämä pandemia aikoihin. Niin mä jotenkin haluan olla toiveikas, että se voi auttaa meitä joissain muissakin meidän yhteisissä kysymyksissä, vaikkapa ilmastonmuutoksessa. Ja sitten ihan yksityisellä tasolla, niin kyllä mä kuulun siihen suureen joukkoon suomalaisia, joka on löytänyt vielä niin kuin uudella tavalla luonnon ja kaikki nämä hyvin niin kuin lähellä olevat mahdollisuudet retkeilyn. Olen hiihtänyt enemmän kuin vuosiin, vaikka aina yritän hiihtää, mutta ei koskaan niin paljon kuin tänä talvena. Ja keväällä me retkeiltiin perheenä ja ihan konkreettisesti me löydettiin Uusimaa. Mun mies ehdotti tällaista retkikonseptia, me löydämme Uudenmaan. Sata salamaa -biisistä lainattu lause ja sovittiin, että käydään viikonloppuisin paikoissa, missä meidän viishenkisestä perheestä kukaan ei ole aikaisemmin Uudellamaalla käynyt ja niitähän löytyy. Et kyllä se toiveikkuus tämän, niin kun näistä perusasioista on sit syntynyt. Se on ihanaa, että tuosta tuli sellainen fiilis, että jotenkin, että on pitkään ehkä niin kuin katsonut hirveän kauas, mutta sitten osaakin katsoa lähelle, niin löytääkin niin paljon kaikkea uutta ja ihanaa sitten kuitenkin. Ja mä luulen, että tämä on ollut yksi sellainen aika ihmisiä yhdistävä piirre, että ihan kun on kysynytkin, että mikä on tuntunut niin kuin arvokkaimmalta, niin kyllä hirveän moni mainitsee, että on löytänyt uudella tavalla jotain hyvin lähellä olevia asioita, on ne sitten ihmisiä tai luontoa. Tai juurileipä. Tai neulaminen. Mä en ole neulannut, mutta mä löysin vanhoja neuleitani kyllä. Ja sitten tähän samaan hengenvetoon on pakko sanoa, että kun tämän toteaa, niin tajuaa myöskin, miten hirveän rankkaa aikaa tämä on ollut hirveän isolle joukolle ihmisiä, esimerkiksi Helsingissä, jotka asuvat yksin, eivätkä niin kuin pysty liikkumaan. Et se on ehkä semmoinen, mikä mun sydäntä on eniten särkenyt ajatuksena, että kuinka iso joukko on koko tämän niin kuin vuoden ollut melkein neljän seinän sisällä. Ja kun me ollaan aina tajuttu Helsingissä se, että meillä on poikkeuksellisen paljon yksin asuvia vanhuksia. Ihan sen takia, että tänne on tultu aina töihin ja rakennettu omaa elämää. Ja sitten kun on tullut ikää, niin edelleen eletään itsekseen. Ja jossain vaiheessa, kun toimintakyky sit on vähän heikompi ja on yksin, niin tämmöinen tilanne on silloin kyllä tosi rankka. Ja sille me ei oikein kukaan niin kuin voitu tehdä mitään.
Ja sen takia meidän pitää olla valmiita sitten miettimään jotain ehkä ihan uudenlaisia toimintatapoja, vapaaehtoisuuden muotoja, järjestöjen työtä tulevin vuosina. Mennään ajassa taaksepäin 10 vuotta. Ihan aikaa silloin ei ollut koronaa. 10 vuotta sitten sä lähdit politiikkaan. Mitkä asiat on muuttunut? Mitkä on pysynyt? No kyllä mä oon viimeisten vuosien aikana miettinyt, että jos mä nyt olisin vähän yli 30-vuotias tutkijatohtori, 2 lapsen äiti, niin lähtisinkö mä mukaan? Ja miksi mä oon sitä miettinyt on se, että kyllä tämän niin kuin julkisen keskustelun raakuus ja sellainen sosiaalisen median tuomat ääriilmiöt, niin kyllä ne on lisääntynyt. Välillä se tietysti miettii, että kuvitteleenko vaan, mutta kun sitä miettii niin, että mikä oli se maailma, jossa mä tämän silloin itselläni tosi ison päätöksen lähteä niin kuin puoluepolitiikkaan tein. Kirjoitin 10-sivuisen esseen, että miksi politiikka ja miksi SDP, ja luetutin sitä työkavereilla ja perheillä ja ystävillä. Että se ei ollut mulle niin kuin mikään itsestäänselvä ratkaisu siis. Niin sen ratkaisun tekeminen nyt olisi vaikeampaa. Sitten tietysti se on muuttunut, että itse olen niin kuin 10 vuotta kokeneempi sekä ihmisenä ja elämässä noin yleensä, mutta myöskin niin kuin politiikassa. Että mua välillä ehkä vähän se niin kuin huolestuttaa, että politiikka kaipaa aina ikään kuin uusia kasvoja, joka tietysti on demokratiassa myös tärkeää, mutta ihan niin kuin missä tahansa asiassa, niin kyllä päättäjänä se, kun kokemusta karttuu, niin kuin oppii ymmärtämään, että miten asiat etenevät, millaisia prosesseja vaaditaan, miten asioita kannattaa valmistella, niin totta kai tekee, ajattelen, että on tehnyt musta osaavamman ja ehkä sillai kykenen paremmin miettimään, että miten joku asia kannattaa kuljettaa eteenpäin. Et se on sitten tietysti toinen niin kuin omasta näkökulmasta, joka on muuttunut. Sitten jos mä ajattelen niin kuin asioita, kysymys ilmastonmuutoksesta, kysymys eriarvoisuudesta sekä niin kuin globaalista köyhyydestä että niin kuin Suomessa riskierojen repeämisestä, niin nämä on kyllä ollut oikeastaan teemoina olemassa koko tämän 10 vuotta. Et sillä tavalla ne syyt, miksi mä lähdin mukaan, niin ne on kyllä niin kuin hyvin samat. Mitä sä sanoisit itsellesi sinne 10 vuoden taakse? Mikä olisi paras neuvo politiikkaan lähtijälle, jos joku harkitsee vaikka ehdokkuutta? No kyllä mun mielestä se niin kuin harkinta kannattaa sillä huolella tehdä, että mitä niin kuin oikeasti vaaditaan. Et vaalit on niin kuin vaativia. Mä oon kirjoittanut yhden kirjan, jonka nimi on vaalikirja, millaista on olla ehdokas. Ja samaan aikaan ne on hirveän kiinnostavia. Mä niin kuin sanoisin, että varaudu siihen, että moni asia vie enemmän ehkä aikaa ja vaatiikin enemmän kuin olet olettanut. Mutta varaudu myös siihen, että saat kokea asioita, joita et ikinä muuten kokisi. Et kyllä mä oon esimerkiksi vaaleissa nauttinut ihan valtavasti siitä, että oikeasti tapaa niin kuin kirjon ihmisiä ja kuulee heidän niin kuin elämäntarinoitaan, ajatuksiaan, joita ei koskaan muuten kuulisi. Tämä on varmaan liittynyt tällaiseen karjalaiseen luonteenlaatuun, että mua kiinnostaa ihmiset, että mulle se on ollut hirveän antoisaa. Ja mä surin tämän koronakevään vaaleissa kyllä kovasti sitä, että just se katutyö, joka on itselleni ollut tosi niin kuin rakasta, jäi pois. Sitten mä ehkä sanoisin kyllä, että kyllä yhteistyötä kannattaa rakentaa ihan niin kuin kaikkien kanssa, niin kuin puolueiden kuin kaikkien muiden toimijoiden, että yksin aika vähän saa aikaa, vaikka kuinka olisi oikeassa. Ja usein kannattaa olla niin kuin valmis tekemään 80% ja jättää se 20 pois, jos sen 80% saa läpi. Että semmoinen niin kuin tinkimättömyys ei tarkoita niin kuin sitä, etteikö olisi niin kuin jollain tavalla valmis sitten huomaamaan, että okei, tämän päätöksen voi viedä tällä kertaa tähän saakka. Et, niin kuin suunta on tärkeä, semmoinen perusarvot, että aina miettiä, että mitkä on ne mun kaikkein tärkeimmät arvot. Et mulle on ollut tämmöiset jotkut, että mä yritän miettiä semmoista oikeudenmukaisuutta mahdollisimman laajasti, erilaisia ihmisryhmiä, joita mä tunnen. Ja sitten niin kuin ehkä semmoista tulevaisuutta, että mitä tämä päätös vaikuttaa 10-20 vuoden päähän. Että täytyy hakea ne jotkut sellaiset kiinnekohdat, joihin aina voi palata, kun tuntuu, että on kauheasti kaikkea ja on sekavaa ja muuta. Ja kysyä, että miksi mä tätä teen ja kenelle. Poliittisena päättäjähän on aina niin kuin toimii ihmisten luottamuksen varassa. Ja se on hirveän liikuttava ajatus. Mä aina vaalien jälkeen mietin, että kuinka monta bussilastillista ihmisiä on niin kuin itse asiassa käynyt niin kuin äänestämässä mua. Ja kun sen muistaa, niin kuin aina säilyttää jotenkin sellaisen
mitä nöyryys joskus ymmärtää vähän ehkä sanana väärin, mutta se on ihan kaunis suomen kielen. Se on semmoisen tietyn nöyryyden ja ymmärryksen, että mä oon niin kuin heidän luottamuksensa varassa näitä tekemässä ja näin olen vastuussa tästä yhteisestä. Musta Tarja Halonen on tästä yhteistyöstä sanonut hyvin, että koskaan ei tiedä kenen kanssa tanssii seuraavan tanssin. Niin se on sitten puoluepolitiikassa hyvin, erittäin hyvä neuvo, että kannattaa hankkia ihmisiä, joiden kanssa voi tehdä asioita yhdessä. Vaikka olisikin joistain niin kuin yksityiskohdista eri mieltä, niin semmoista arvostusta ja luottamusta muilta, koska vain sillä tavalla asiat yhdessä etenee. Tämä on parasta, että se, ei pelkästään se, että sä sanot ton, vaan kun sä oikeasti toimit noin. Kaikki mitä sä teet, niin perustuu tähän. Mä oon tässä sen takia juttelemassa sun kanssa ja me ollaan ystävystytty sen takia, että sä oikeasti teet just mitä sä sanot. Ja mun mielestä se on niin hienoa. Ja mä myös tykkään tosta sun filosofiasta siinä, että miten ne päätökset kantaa pitkälle. Että millä tavalla ikään kuin ne kasvaa korkoa korolle. Et kun nyt tekee sen pienen investoinnin, niin sit se onkin monen vuoden kuluttua jotain isompaa ja se suunta on oikea. Ja mun mielestä se on ihan mielettömän tärkeää just muistaa, koska me eletään monipuolen järjestelmässä ja kompromissien maailmassa, niin se, että pystyy sieltä myös sitten valitsemaan ja näkemään ne kohdat, että missä mennään oikeaan suuntaan. On tavallaan niin kuin kaksi sellaista asiakokonaisuutta, jotka on mulle hirveän tärkeitä, jos nimenomaan niin kuin aikajana on tosi pitkä. Toinen on koulutuspolitiikka. Ne päätökset, mitä me tehdään tänään, niin ne vaikuttaa niin kuin vuosikymmeniä eteenpäin. Et ne ei ole sellaisia vaalisyklipäätöksiä. Ne nuoret, jotka ensi syksynä on aloittaa ammatillisen koulutuksen sen takia, että meillä on oppivelvollisuus kaikille, niin he niin kuin hyötyy siitä ehkä 30 vuoden päästä. Ja me on tehty 10 vuotta tämän päätöksen eteen töitä. Et se on niin kuin 40 vuoden perspektiivi. Ja toinen on sitten tämä Helsinki. Et kun me täällä vaikka ollaan nyt täällä Töölönlahdella, niin tännekin on kaikenlaisia rakennushankkeita tässä vuosien mittaan. Osa on tehty, osa ei ole tehty, koska on päätetty, että ei tehdä. Niin mä aina mietin, että 100 vuoden päästä pitää olla tämän rakennuksen, joka tehdään niin kuin kestävä, jos mä oon päättämässä siitä. Et se on se perspektiivi. Miten ihanaa. Voidaan tehdä sellainen lupaus, että sitten kun me ollaan mummeleita ja istutaan jossain meidän vanhainkodissa, niin voidaan sitten ihailla, että mitä kaikkea on saatu näillä hyvillä päätöksillä aikaan, missä on saanut olla mukana niin. Ja kuinka hienoja ihmisiä on saanut tavata. Ja sitten aina joskus pitää myöskin niin kuin aina ajatella, että on tärkeää, mä olen aina ajatellut, että siis on tärkeää olla asioiden puolesta ja on tärkeää niin kuin miettiä, mihin keskittyy, koska sitä saa lisää. Mutta se tarkoittaa myös sitä, että joskus täytyy tietysti olla myös kriittinen. Että se ei tarkoita niin kuin puolesta oleminen, ei tarkoita sitä, etteikö rohkenisi olla kriittinen. Ja senkin mä on hyvä sanoa, että kyllä politiikassa vaaditaan toisinaan, että sit niin kuin nostaa äänensä kuuluvia. Mulle tällä kaudella yksi semmoinen esimerkki oli Lapinlahti. Tavallaan aika vaikeakin keissi, koska Lapinlahti on upea paikka, hieno rakennus, mutta se rapistuu meillä niin kuin käsiin ja sen korjaaminen tulee olemaan Helsingille kallista. Ja niin kuin kun oli sitten sitä mieltä, että sitä ei nyt niin kuin niillä ehdoilla ikään kuin viedä eteenpäin, jossa sinne tulee sijoittaja ja laittaisi kuntoon, että ne ei ole oikeat ehdot. Niin kyllä mä silloin esimerkiksi koen, että nyt se on kyllä mun vastuulla tulevalla kaudella olla sitten etsimässä ratkaisuja, jossa se Lapinlahti laitetaan sellaisella tavalla kuntoon, että se kestää aikaa ja on niin kuin helsinkiläisten käytössä. Joo, toi on viisasta. Mua harmittaa se, että kaikki helsinkiläiset ei saa nyt mahdollisuutta tavata sua henkilökohtaisesti ennen vaaleja. Ja toivon toki, että tämä video sitten osaltaan auttaa siinä, että jokainen saisi sen saman fiiliksen susta, sen lämmön ja viisauden, mikä susta hehkuu. Kun minä ja tuhannet muut marssivat sua äänestämään tuossa vaalipäivänä, niin mitä sä haluaisit heille sanoa? 10 vuoden aikana, kun mä oon ollut mukaan politiikassa, mä en ole edelleenkään keksinyt vastausta sille, kun joku ihminen tulee kadulla vastaan ja sanoo, että hei, tiedätkö, mä äänestin sua. Mä niin kuin häkellyn joka kerta ja sitten mä vaan sanon, että no, kiitos ja tietysti mielellään joskus kuulen, että miksi ja onko jotain sellaista erityistä, mitä sä multa toivot. Eli kyllä mä oikeastaan haluan sanoa sen, että mä toivon, että ihmiset pitää niin kuin yhteyttä sekä asioissa, jotka jotenkin tulee päätettäväksi, mutta myöskin jotenkin hirveän arkisissa asioissa, koska kaupungissa päätetään hirveän monenlaisista asioista. Et me yhtä lailla tehdään niin kuin aloitteita tämmöisestä lähiympäristön viihtyisyydestä, kun päätetään isoista budjettikysymyksistä, niin mä tavallaan, että mikään asia ei ole niin kuin liian pieni eikä liian iso Helsingissä. Että kyllä mä niin kuin sanoisin sen, että pitäkää yhteyttä ja älkää koskaan miettikö, että onko tämä jotenkin sopiva asia. Okei, sitten mulle tämän, näiden vaalien tärkein kysymys. Miten me saadaan ne koirankakat pois Jätkäsaaresta?
Kyllä kai se on varmaan niin kuin aktivistien tehtävä lähteä vaan järjestämään tempauksia pussien kanssa keräilemään ja luoda sit sellaista kulttuuria, että jatkossa niitä ei sinne jää. Eli mä en usko sellaiseen ajatukseen, että ikään kuin julkinen valta tekee kaiken, vaan mä uskon siihen, että kyllä ihmisten semmoiseen niin kuin omaan järjen käyttöön ja aktiivisuuteen pitää voida luottaa ja sitä sitten myös tietyllä tavalla kunnioittaa. Eli jatkossakin joudun kantamaan omat kakkapussini puistoon. No siltä se kuulostaa. Niin mä ajelin siellä Jätkäsaaressa lähinnä fillarilla, niin tämä ongelma ei ole tullut mulle vastaan. Mä oon ehkä ollut näiden niin kuin linnujen kakkojen kanssa enemmän pulmissa ja pidän kyllä pussit aina mukana, kun lenkillä käyn. Kiitos.